meisseli. Nime fajas meisseli. Nime fajas meisseli. Mitä vittua? Mitä vittua? Nime fajas meisseli. Mitä vittua? Mitä vittua? Mitä vittua? Mitä vittua? Mitä vittua? Mitä vittua? Vitu vammanen. Vitu vammanen. Vitu vammanen. Vitu vammanen. Vitu vammanen. Vitu vammanen. Se vittulit mulle. Se vittulit mulle. Mullahan ei kukaan vittule. Mitä vittua? Mitä vittua? Mitä vittua? Vittu kuka satana? Vittu kuka satana? Vittu kuka satana? Mitä vittua?